monet nuoret saattaa innostua näistä ja on tuolla kentällä törmännyt semmoiseen, että esimerkiksi jääkiekkojunioreissa niin saattaa tulla jopa valmentajilta toivetta, että nyt kasvavan miehen pitäisi saada lisää massaa ja muutenkin siellä on kiinnostusta käyttää näitä tuotteita. Vetäisitkö jonkinnäköistä rajaa sinne, että missä iässä on hyödyllistä käyttää, missä iässä kannattaa ehkä aloittaa sitä käyttää ja vähän perusteluita siihen. Siinähän on kuitenkin esimerkiksi monella kaverilla normaali pituuskasvu vielä ja keski. Joo, kyllä lihasmassan kasvattaminen on käytännössä mahdollista yleensäkin ainoastaan vasta siinä vaiheessa, kun elimistössä on testosteronia ja testosteronimäärä nousee vasta murrosiässä, joten käytännössä proteiinilisien, ravintolisien käyttö lihasmassan kasvattamiseen on ajankohtaista vasta murrosiän loppuvaiheessa ja kun ruvetaan harjoittelemaan 2 kertaa päivässä. Et se on niin kun periaatteessa sen lihasmassan kasvattamisen kannalta, mutta energiatasapainon kannalta, että se pysyisi yllä koko vuorokauden, niin voi aloittaa aikaisemminkin olettaen tai edellyttäen, että se perusruokavalio tietenkin on kunnossa. Se on aika monella nuorella retuperällä, kun käydään koulussa ja syödään koulussa tillilihaa lounaan, niin sieltä ei välttämättä ihan kaikkea tarpeellista irtoa. Ja hallilla saatetaan viettää aikaa kuitenkin 4 tuntia illassa, niin miten näet, että onko suositeltavaa ottaa avuksi jotain ravintolisia? Niin, siis no suositeltavaa ehkä vähän turhjyrkisesti sanottu, mutta se, että vaihtoehtoisesti, jos se on suklaapatukka, niin kyllä ilman muuta ravintolisä on aina parempi vaihtoehto siinä tapauksessa, että kyllä se siinä mielessä suositeltavaa on. No puhutaan vähän näistä tuotteista. Puhtaus on tämmöinen tärkeä asia näissä tuotteissa ja sullekin varmaan niin kuin sellainen sydämen asia, että nämä on ensinnäkin doping puhtaita, mutta muutenkin, että sitten muut komponentit on puhtaita ja esimerkiksi heraproteiini, niin nämä tulee sitten Kuusamon tehtaalta ja on taatusti puhtaat. Kerro vähän tästä ajatuksia. Joo, monet ravintolisät, mitä markkinoilla on tehty raaka-aineista, jotka on tilattu Aasiasta, Kiinasta useimmiten. Ja valitettavasti näistä raaka-aineista on löytynyt epäpuhtauksia, joko lääkeaineita, jotain elimistölle haitallisia aineita tai jopa doping-aineita. Ja nyt kun puhutaan tuotteista, niin nämä on täysin kotimaisia suomalaisesta heraproteiinista valmistettuja, joissa ei tule olemaan missään tapauksessa lääkeaineita, ei doping-aineita eikä elimistölle haitallisia yhdisteitä. Ja vitamiinit, jotka on lisätty, on pyritty ottamaan myöskin suomalaisista marjoista ja luontaistuotteista, että tätä luonnossa kasvaneista, eikä kemiallisesti valmistetusta. Sen lisäksi tässä on sitten tämä imeytyminen, että kun ei käytetä noita lisäaineita eikä säädäntöaineita, niin tulos on aina parempi. Kyllä, koska näissä ei myöskään ole säädäntöaineita, niin silloin myöskin se koostumus muuttuu sillä tavalla, että se imeytyminen tehostuu. Että se on ihan totta. No, sä oot käyttänyt Nordforsin tuotteita useammankin kauden tässä näin. Minkälaisia kokemuksia, mitä tuotteita lähinnä niistä käytät ja miksi ja minkälaisia tuntemuksia tuotteista? No on tässä pitkään jo käytetty ja no, totta kai palautusjuomat vähän erityyppisille treeneille, niin sieltä löytyy. Ja ehkä mun mielestä se kaikkein, mitä mulle tulee eniten käytettyä vielä on nämä tankkausjuomat, millä saa tarvittavat, kun paljon pelataan ja matkustetaan, niin saa tarvittavat suolot ja muutenkin kropa taas nesteytyksen kuntoon, että pystyy treenaamaan ja pelaa hyvällä tasolla. Onko sun ravintopuoli täällä nyt esimerkiksi kesän aikaa, kuinka tarkkaa pidätkin tai pidät huolta siitä? No kyllä mä pidän ihan hyvin huolta, että tässä itse asiassa viimeisen vuoden pari aikana on oppinut ravinnosta paljon ja tietää vähän mistä oma kroppa tykkää ja niin poispäin, että kyllä sitä tulee itse asiassa katsottua aika paljonkin, että totta kai joskus pitää herkutella ja ottaa vähän jotain erilaisempaa ruokaa, mutta kyllä näin niin yleisesti niin aika tarkkaan kuitenkin katsotaan. Antaisitko Junnulle jonkinnäköisiä ohjeita, niin kuin, että kun sitä ravintopuolella nesteytyspuolelta? No, ehkä iso asia mitä mä voin sanoa niille, jos liikkuu paljon, niin kuin mulla oli pienenä tai tosi monella, että liikkuu paljon ja pelaa ja touhua, niin kaikki iso asia, että syö. Syö paljon, että totta kai koittaa terveellisesti syödä, mutta syö vaan ja juo,
että se energiamäärä, mitä silloin kuluttaa, se on ihan valtava ja siihen tarvitaan ruokaa, että jaksaa. Että, ja se on ihan normaali ruoka, että sitä muista ei pysty vetämään. Niin, ja sitten otetaan näitä tarvittaessa lisäksi. Kuinka tärkeä juttu sulle on se, että Northvossin tuotteet on suomalaisia, taatusti puhtaita ja myös toimivia? No totta kai se on iso juttu ja suomalaisia ollaan, niin koetaan vielä viestiä maailmalle.